yksi sana, mitä mä en ikinä ymmärtänyt suomen kielellä, on yrittäjä. Sitä sanotaan, että jos sä etsit sitä sanakirjaa, se tarkoittaa entrepreneur. Suomeksi se on vähän semmoinen, se ei aja sen asia, kun mitä mä oon kokenut täällä Suomessa olla yrittäjänä, varsinkin kun on pieni yrittäjä. Että mä oon vaan yrittänyt selvittyä. Ja varsinkin nyt korona-aika, että se on oikeasti semmoinen, kun sä oot ihan yksin tämän pulan kanssa. Halusin kiittää meidän hallitus, että se on toiminut hyvin, mutta mä en vielä nähnyt mitä apua. Koronan jälkeen mä toivoisin, että meidän hallitus ne istuu ja ne miettii sitä, että on jotain mättä tähän systeemiin. Että yrittäjä pitää olla enemmän semmoinen support, tuki. Tuki sitä, että hän ei tuntuu, hän on yksin. Ja valtio pitää tajua, tai hallitus pitää tajua, että pieni yrittäjä on sen talousydin. Tuntuu, että nämä tavalliset ihmiset ymmärtää sitä enemmän kuin meidän hallitus. Että se on sitä, mitä mä oon nähnyt, mikä oli mun paras tuki, on mun asiakkaat, kun ne tietää, että kun tärkeä mun työ on minulle. Ja ne tietää, että kun kovasti mä teen työtä, että ne halusi tukea mua, että mä en menettä sitä, mitä mulle on. Halusin kiittää heitä. Ilman heitä mä en olisi pärjännyt. Että heti ne tuli mun apu oikeasti. Kiitos teille, rakkaat asiakkaat.